Moikka! Mun oli oikeasti aivan pakko tehdä tämä video, koska ensimmäistä kertaa ikinä putouksessa oli jotakin mielenkiintoista. Jos te katsotte putousta lauantaina, te varmasti huomasitte tämän Harajuku-tyyliä edustavan hahmon nimeltä Amaryllis Yamamoto. Mushi mushi Robert! Tämä kyseinen hahmo on herättänyt tosi paljon huomiota, erityisesti anime-piireissä, ja just sen takia mä tahdon jakaa tällä videolla oman mielipiteeni tästä hahmosta. Mä oon itse asiassa odottanut aika paljonkin, että joku loisi tämmösen viipuu-sketsihahmon, koska loppujen lopuksi semmosen tekeminen ei ole yhtään vaikeaa. Monet on kumminkin kritisoineet sitä, että tää hahmo ei millään lailla lisää ymmärrystä Japanin harrastajille, jotka jo valmiiksi kokee pienimuodossa syrjintää ja sitä ymmärryksen puutetta. Ja juuri sen takia monet onkin suuttuneet siitä, että tämmönen hahmo lisäisi anime-harrastajien kiusaamista. Hei Roni, katoitko nää putouksen lauantaina? Nää olit siinä! Ekassa jaksossa tää sketsihahmo selitti katumuodin ja anime-hahmon eroa. Ja se on mun mielestä tosi tärkeää, että joku niinku sanoo sen ääneen, koska on tosi yleistä, että cosplay ja harajukutyyli sekoitetaan keskenään. On sinulla kyllä hieno anime-asu päällä! Kiitti, mutta mä pukeudun näihin joka päivä. Joka päivä? Oot sinä kyllä rohkia! Eli jotain just tällaista. Mä olin kuitenkin tosi vakuuttunut siitä, miten hyvä sanavarasto tällä näyttelijällä oli. Totta kai sieltä löytyi tosi paljon stereotyyppisiä lausahduksia ja sanoja. Ja sit nää kengät on ostettu osoitteesta mokomakimonomaja.org. Mutta loppujen lopuksi tän miehen on ollut pakko jotenkin tutustua tähän genreen. Ja siitä mun mielestä voi antaa aikaisen plussan. Annetaan aplodit. Oli kyllä niin hyvä suoritus. Loppujen lopuksi mun mielipide tästä hahmosta on, että tää on nyt ainakin näin ensimmäisen jakson perusteella tosi hyvin onnistunut. Onks mä väärässä? Niinku oikeesti, tuo mies pukeutuu paremmin kuin mä itse. Siis mä voisin ottaa noin sen vaatteet ja pukeutua noin joka päivä. Ja loppujen lopuksi kaikki, jotka on joskus edustaneet tai edustavat tätä genreä, voivat kumminkin pikkasen samaistua tähän hahmoon. Lauantaina me nähtiin kumminkin vasta ensimmäinen jakso, eli seuraavien viikkojen ajan me tullaan näkemään, miten tää hahmo lähtee kehittymään. Toivottavasti ainakaan pahempaan suuntaan. Kertokaa kommenteista, mikä on teidän mielipide tästä hahmosta. Onko tämä teidän mielestä onnistunut, vai onko tämä enemmänkin semmonen, että te katsotte tätä vähän enemmänkin myötähäpeällä? Mutta kiitos, että katsoitte videon, toivottavasti tykkäsit, ja toivottavasti me nähdään myös seuraavalla videolla. Moikka!